Näin ja heille tunteet. Tänään tehdään jotain ihan mieletöntä, nimittäin pataattipurgereita. Nimittäin, ne on ihan superterveellisiä, tai no okei, ei nyt ihan superterveellisiä, mutta superhyviä. Ja ne on nyt terveellisempiä kuin normipurgerit. Ja ne on ihan makuisia, me voisin nukkua niiden seassa. Ja pitäis muuta. Ne on ihan superhelppo tehdä. Kansiksi tulee pataatit, joihin laitetaan öljyä ja ne laitetaan uuniin. Sitten liha, noin 10%, johon silputtaa ihana punaasipuli. Ja sinne laitetaan kananmuna, turkkilaista jogurttia, hyvät mausteet sekaisin ja tehdään ihania jauhelihapihvejä ja mitä muuta. Sitten lempparijuusto, sinne on käyttänyt ihan cheddar-juustoa. Tai sitten toki voi laittaa kuohejuustoa, sitä minä halusin vielä testata. Mitäs muuta? Sitten joku raikas salaatti, tomaatti sinne väliin. Ja ihana feta kastike. Eli murskataan fetakuutiot ja laitetaan sitten turkkilaista jogurttia sinne, niin se on superhyvä. Ja nyt päästään katsomaan, miten se tapahtuu. Kyse pataattipurgereista, niin totta kai tarvitaan pataateille, siis burgereille kannet, eli mitä tapahtuu tässä? Eli tämmösiä muutaman sentin paksuisia viipaleita, tässä onkin haastetta kerrakseen. Tietysti mitä paksumpia, niin sitä helpompia se on leikata, mutta tämmösiä muutaman sentin, niistä tulee oikein Okei, ja mitä näille sitten tehdään? Eli sit laitetaan pellille, vähän öljyä päälle ja uuniin, onko se noin 15 minuuttia, että ne pehmenee. Näillä mennään. Jep. Sitten heitetään möntti tätä turkkilaista jogurttia tonne lihan sekaan. Sitten ei kun vaan sekoittamaan. Sitten heitetään tää muna tonne. Hyvin yksinkertaista. Tähän lihamöniään lisätään mustapippuria, oman maun mukaan muutama hyppysellinen ja samoin suolaa. Muotoillaan näistä sitten näitä pihvejä, eli tästä mössöstä muotoillaan näitä ihania herkullisia pihvejä, jotka heitetään sitten öljyn kanssa tuohon pannulle. Nam. Lihat pannulle tirisemään. Mitäs siinä valmistuu? Eli tästä tulee fetakastike, mitä laitetaan sinne pataattipurgeritten väliin. Tässä on tällaisia apetiina fetajuustoa. Tuossa on tommonen kuivattu tomaattimausteena, eli nämä murskataan. Ja sitten semmonen oman maun mukaan noin 3 ruokalusikallista tätä turkkilaista jogurttia. Ja ei kun vaan mössäksi. Jep. Ja sitten ollaan Annin sipulileikkuu oppitunnilla. Eli tää maistuu ihan jäätävän hyvälle siellä burgerin välissä. On nyt vähän haastavaa. No. Niin, eli mitä tässä nyt tapahtuu? Eli tää paras vaihe. Mitä sinne tulee Kasaus. väliin? Kyllä. Eli täällä on salaattia, punaisipulia, tomaattia ja sitten tätä fetakastiketta. Pihvit siihen päälle ja Oi. Sehän ei tässä kuvakulmassa pysyisi ihan hirveän pitkään Nam.
aikaisemmin tehnyt, niin nyt mie pakotan sinut tekemään. Nää on ihan sikahyviä.